Ennen kuin armeijaan meni, niin silloin koitin vähän, että tulisi kestävyyttä. Että taisin Peltolammin lenki juosta 3 kertaa putkeen, mistä tuli sitten 7,5 kilometriä. Että siinä se on se pisin. No mä kyllä innostuin heti. Tietysti kun on liikkunut paljon, niin aina uudet jutut motivoi. Tää luonnossa liikkuminen on aina ollut sydäntä lähellä. Nyt on hauska päästä vähän semmoista epätasaisempaan maastoon ja vähän semmoista ketteryyttäkin ja ihan voimaharjoittelua, mikä selkeästi liittyy tähän polkujuoksuun. Tämä on totaalisesti pois mun mukavuusalueelta ja näin, mutta ajattelin, että siinä oppii itsestään taas jotain uutta. Se oli huippu-urheiluaikoinakin hienoa, että kovan paineen alla arvokisossa, niin siellä jos missä oppii sen, että miten ihminen käyttäytyy. Samaa haettiin armeijassa väsyneenä, taisteluväsymys, kuinka toimitaan, että kuinka ihminen toimii niissä tilanteissa. Niin sitä tässä ollaan nyt jossain määrin imitoimassa, että laktaatit alkaa paukuttelemaan yli 10, niin katsotaan mitä TV:llä tapahtuu, että tuleeko sieltä vielä jotain sujuvaa tampereenkielistä tekstiä vai onko katse lasittunut tuohon 1,2 metrin päähän, että se näkyy sitten. Kyllä se puolimatka, eli pidempi matka kiinnostaa ihan vaan siitä syystä, että olen viime vuosina tätä kestävyyttä harjoittanut enemmän, niin sen takia houkuttaa se enemmän. Mä taidan tarttua siihen TE-kategoriaan, mikä on niin kuin varmaan kuin Cooperin mittainen, että ei, kyllä 200 kilometriä. Että mä oon aivan varma, että se ei vaihdu, että voidaan lukita vastaus 12, että se on siinä piste.